Ja tervetuloa uuden Skyward-videon pariin, pelaillaan Hypixelissä. Toivottavasti tykkäätte tämän videon, jos tykkäätte, jättäkää tykkäsit, tilatkaa kanava, jos ette ole sitä vielä tehnyt. Mutta me keskitytään nyt tähän peliin, joten tykätkää, tilatkaa, kommentoikaa. Ja sille. That's how you know you fucked up. Niin moni on jo pudonnut voidi. Niin moni. Et se on surullista. Joo, clean up. XD, LSD. Okei, 16 kaplea, ei paha. Katsotaan, jos me löydettäis täältä vähän paremmin chestplate meikäläisellä. Älä viitti olla tollanen mulkka ja heittää noita. Minkä nää on? Ilotulitteita. Okei, se oli siinä GG. GG, kiitos kun katsotte ensimmäisen matsin. Pärittiin yhdellä tavalla ja se olisi seuraavaan matsiin asti. Ciao. Ciao, meikäläinen. Tervetuloa uuden matsin pariin, eli pelataan toista matsia. Ja hei, jos jotain kiinnostaa, niin mä oon tossa saamassa kun ihan pirun pian enää niinku hyvällä tuurilla muutama viikko. Oikeasti. Siinä ei oo enää kauan. Okei, me saatiin vaan aika pirun huonot komat. Tosiaan totta kuten. Eiköhän me näillä pärjätä, koska me ollaan mestari PvP-pettäjiä. Tai ainakaan minä olen. Ainakaan minä itse asiassa en ole, mutta ainakin minä olen leikistä. Okei, otetaan toi regeni tuolta ja toi tuohon. Okei, heitetään regeni ja host jalka. Okei, heitetään swiftness regeni ja jaha! Okei, aika jännä. Me otettiin aika vitsin pahasti turpaa just. Okei, se kuoli. Lou! Metsiähän ei tulla cleanuppaamaan ilman seurauksia! Mennään nyt tähän ihan rauhassa. No niin, saatiin. Ui vitsi, mä oon kuullut niin monta peliä ihan vaan sen takia, koska mä en oo keskittynyt täysin. Ai jäi. Jos tän niistä joku fail montaa sen, mut en mä kyllä jaksa. Oh my god, nähdään vielä kolmannen metsin paris. Jep, toi oli ihan best clutch. Oh my god, GG. Joo, nähdään kolmannen matsin parissa. Ciao ja tervetuloa tokan matsin pari. Eiku kolmannen matsin pari, anteeksi. Joo. Menee vähän hermo. Ei oikein onnistu. Tolleen se kuoli, kun on Mario. Älä taas jaksa. Okei, kaikki on hyvä. Älä lagaa. Please, stop lagging. Taas. Okei, meikäläinen ei saa pitää right-clickia pohjassa liian kauan. Mä en saa näköjään tehdä yhtään mitään. Mistä vitsi 5000 blokin päästä sä hakkaat mun? Okei, se onnistu. Mä en tiedä miten mä voitin toi just nyt. Teenpähän sen kuitenkin. Okei, lag on real. Okei, otetaan nää kingät täällä. Seittään näitä tähän yhteen. No nyt mulla on shark 2. Jos me saatais täältä shark Ness 1 ja Flame, niin se voisi olla aika hyvä. Koska
Ei, mut mulla on tossa ollut semmonen tosi hyvä miekka. Chapters 3. Nimittäin. Älä jaksa. Nyt ei saa lakata. Nyt mennään. Okei, kiitti kun katsoit tätä videoa, jos tykkäsit, jättäkää tykkäsit, tilatkaa kanavia, jos ette ole vielä sitä tehnyt, me nähdään seuraavassa videossa, se olisi siihen asti, ciao!